Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä siis näytän teille ihan kaikki mun Slays-tavarat. Ja täällä sijassa on myös silti joitakin mun itse tekemiä juttuja, esimerkiksi itse tekemiä riimuja loimia, mutta pääasiassa tässä on niinku Slaysien varuset tai sille niinku tavaroita, mitkä on niinku merkiltään Slays. Mulle on kertynyt näitä vuosien aikana jonkin verran, ja tässä ei ole nyt ihan esimerkiksi kaikkia varusteita, koska mä halusin, että tämä näyttää niin kuin mahdollisimman siistiltä, niin mä en halunnut ahtaa tätä täyteen varusteista, joten tosta puuttuu jonkin verran satuloita ja suitsia, mutta suurin piirtein tässä on kaikki, ja siis ei ole ihan kaikkia loimia myöskään tossa. Ja vielä tähän alkuun mä sanon sen, että niin kuin olette varmaan huomannut, niin tässä kuussa ei ole tullut lyhyt elokuva, mutta mä laitan ensi kuun alussa uuden lyhyt elokuvan, ja mulla on ensi viikolla koeviikko, koska mä oon siis lukion ykkösellä, niin ensi viikolla ei varmaan tuu uutta videota, mutta sitten seuraavalla viikolla taas tulee, niin silloin tulee luultavasti sitten se lyhyt elokuva. Ja tosiaankin, multa tulee tänä vuonna myös joulukalenteri, mutta se on vähän erilainen, eli tämän vuoden joulukalenteri on 24-osainen Slays-sarja, joka liittyy vähän jouluun ehkä, mutta ei oikeastaan hirveästi, koska se on paljon helpompi kuvata silleen, että ei ole joulu, koska mä en halua sotkea tuota mun tallialuetta. Ja muutenkin on tosi vaikea saada niin kuin semmoinen joulutunnelma tonne tallialueelle. Niin se on sitten semmoinen Slays-sarja, mutta mä kyllä uskon, että te tuutte tykkäämään siitä ihan super paljon. Mä ajattelin, että me voitais aloittaa tää esittely tuolta vasemmalta, missä on noita ruokia. Eli tässä ihan vasemmassa reunassa on tämmöiset lasikipat, ja mä oon mun mielestä ostanut nää Tigerist joskus pari vuotta sitten. Ja näissä on siis elektrolyyttiä, pellavarohtia ja lisäyrttiä, mutta siis noihan ei oikeasti ole pellavarohtia eikä elektrolyyttiä, vaan täällä on sokeria, sitten on kaakaojauhetta ja täällä on teepusseista semmoista, niin teetä, sitä semmoista yrttiseosta, mistä tulee sitten sen teetä, kun sen laittaa veteen. Näitä kolmea on sitten siinä isossa rehulaarissa, mikä on varustehuoneessa, mutta mä en nyt ottanut se tähän, mutta joo, eli kuitenkin. Tuossa ekassa on riisiä ja se on niinku kauraa. Tässä on jotain punaisia koristekiviä ja se on ruusunmarjaa. Ja tuolla on kauraa hiutaleita ja ne on sitten vehnälisettä. Seuraavaksi sitten mennään näihin tavaroihin. Ja tässä ihan ekaksi on 4 tämmöistä ämpäriä. Okei, täällä on vielä yksi. Eli 5 ämpäriä. Ja mä yritän myös sanoa, että mistä mä oon nää ostanut, mutta musta tuntuu, että mä oon saanut näitä ämpäreitä niinku joidenkin Slays-pakkausten mukana. Esimerkiksi jostain joulukalenterista tai siitä pesupaikkasetistä. Eli näitä mä en oo ostanut silleen yksittäin, vaan nää on tullut sitten jostain aina mukana. Ja nää on mun mielestä tosi söpöjä, mutta mä en näitä kyllä hirveästi oo käyttänyt. Nää on semmoset kivat niinku koristeet. Seuraavaksi täällä on koiran tämmönen ruokippa, ja tän mä ostin siltä mun seuraajalta, ja mulla on sen postin avaamisvideo myös mun kanavalla, joten menkää katsomaan se. Ja myös tää on ostettu sitten häneltä, ja täällä on varmaan aika paljon muitakin juttuja, on satulatippu, mitkä mä ostin häneltä silloin jokin aika sitten. Tää söpöliini ei nyt varsinaisesti ole Slays tavara, mutta mä vaan laitoin tän, koska tää on niin söpö. Ihana pikkuhauveli. Ja joo, sitten täältä löytyy 2 tämmöstä isompaa ämpäriä, ja nää ei oo Slays-ämpäreitä, mutta täällä on omenoita, ja sitten täällä on joku nauris, punajuurijuttu, ja nää mä sain siitä viime vuoden joulukalenterista, ja sitten näitä muita herkkuja omenoita on tullut vaan niinku joistain pakkauksista myös, ja täällä alla on tällainen herkkupussi. Ja mä en kyllä siis oikeesti yhtään muista, mistä tämmöiset yksittäiset jutut on valitettavasti, mutta ei näitäkään varmaan niinku yksittäisenä myydä, ainakaan en uskoisi. Seuraavaksi täällä on talikko ja tämmönen lapiojuttu, ja tää on varmaan semmonen, niin, jos olette nähnyt oikeiden hevosten talleilla, semmoista, että kentällä on tämmöset, että on niinku helppo mennä siivoa kentältä hevosen kakat, kun saa kuljetettua tän lapion mukana, ja sitten ne kerätään siihen. Mutta mä käytän tätä talikkoa ihan niinku yksinään, koska mun mielestä tää on ihan super kivan kokoinen tää talikko. Ja tää on vähän kulunut toi väri toista, koska mä oon käyttänyt tätä niin paljon. Mutta siis, nää on mun mielestä tosi hyvän kokoiset Slaysille, mutta nää ei oo Slaysien. Enkä muista näiden merkkiä kyllä, mutta jostain on saanut kuitenkin.
Pahoittelen myös mun ääntä, mä en tiedä miksi se lähtee nyt koko ajan, vaikka mä oon puhunut tänään mitenkään. Mutta ei anneta sen häiritä, vaan tässä on sitten seuraavaksi 3 kottikärryä. Ja mulla oli entuudestaan 2, minkä mä oon saanut mun mielestä, kun mulla on ollut 2 semmoista kottaria työntävää ukkelia tai semmoista settiä. Ja tää yksi tuli myös siltä mun seuraajalta, jolta mä ostin niitä sleistavaroita, niin tää tuli myös siinä. Tai en mä tiedä mikä se näistä oli, mutta yksi näistä kottareista kuitenkin. Seuraavaksi siirrymme harjoihin. Ja mä rakastan näitä sleisharjoja, nää on niin söpöjä, nää on niin pieniä ja kivoja. Miksi täällä on tämmönen kirje? Okay. Joo. Eli tässä on sleisharjoja. Tää ei oo, eikä nää. Mun mielestä nää on Legojen jotain tämmösiä harjoja, mutta ne on hyvän kokoisia myös sleisseille. Ja sitten kaviokoukun mä oon tehnyt itse. Ja kaviokoukun tekemiseen on myös tekohe mun videolla joskus tosi kauan aikaa sitten. On kuvannut sen niin kuin varmaan 3 vuotta sitten, mutta se on kuitenkin mun kanavalla. Sitten on sieni, jonka mä oon leikannut jostain oikeasta sienestä. Ja sitten tässä on 3 tämmöistä samanlaista sleisharjaa. Mun mielestä tää on tosi hieno harja oikeasti. Ja sitten on 2 tämmöistä viininpunasta. Eikö näitä ollut kuin 2? Ei vissiin. Sitten sinisiä on 3 ja mustia 4 ja kaviokoukkuja 2. Ja sitten se on joku tämmönen mun itse ompelema tonttulakki. Ja näitä harjoja mä oon saanut joulukalentereista, sitoistaan pakkauksista ja sieltä mun seuraajalta mä myös ostin aika monta. Tai siis mä en tiennyt, että siinä tulee harjoja mukana, mutta niitä tuli. Joten kiitos ihan sairaan paljon sulle vielä, jos katsot tätä. Ja tosiaankin nämä kaikki tavarat, mitä tässä on, ei ole todellakaan ostettu kerralla, enkä mä kaikkea itse ostanut, vaan mä oon myös saanut aika paljon. Ja näitä ei ole ostettu niin kerralla, vaan mä oon kerännyt sleissejä about 8 vuotta, niin näitä on kertynyt sitten siinä varrella aika paljon. Mutta täällä on siis vähän sleisrehuja. Mulla on tällainen rehusäkki ja mulla on mun mielestä semmonenkin, missä on niinku vaaleita rehua, mutta mä en löytänyt sitä mistään. Ja sitten on taas toinen tämmönen heppanami ja porkkana nippu, mikä tippui. Ja 2 suolakiveä, tai tää on suolakivi ja toi on herkkukivi. Ja nämä on mun mielestä saanut kans joulukalenterista. Ja sitten on 2 tämmöstä tällaista. Ja näissä on sitten omenoita. Vähän valoa taas. Niin, omenoita. Ja täällä on myös omenoita. Ja näitä omenoita siis oikeesti tulee ihan super paljon. Joo, seuraavaksi siirrytään suojalaariin. Näin, ja tämän suojalaarin mä oon ostanut joskus muutama vuosi sitten Kirpputorilta. Elikkäs täällä on kuljetussuojat, jotka mä ostin siltä mun seuraajalta. Ja sit siellä on vähän tommosia pinteleitä, joita mä oon itse käärännyt jostain tommosesta sideharsosta. Ja okei, mä kaadan tän, paljon helpompaa. Ei ole tosiaankaan siis sleissien, vaan nää on niinku joidenkin semmoisten isojen heppojen niinku jalkojen suojat, mut nää on nyt sitten sleissien kuljetussuojat, koska nää on niin isot. Ja nää on ollut mulla kans ihan sairaan kauan, oikeesti varmaan 10 vuotta. Ja sit tässä on mun itse tekemät sleissuojat, joihin on myös teko-ohje jossain mun kanavalla. Tämmöset suojat. Tässä on toiset mun itse tekemät suojat. Tää on vähän rikki tuosta näköjään. Sitten on mun itse tekemät putsit. Nääkin on ihan super kauan aikaa sitten tehdyt. Ja no, toimii ihan hyvin vielä. Tässä on 2 paria sleissille tämmöset ruskeat suojat. Tässä on putsit. Tämmöset ruskeat, 4 kappaletta. Ja sitten vielä tämmöset mustat suojat. Ja mikä tää on? Ei kun nää on ne pintelit, niin. Seuraavaksi mä näytän kaikki mun sleisvarusteet ja niitä on aika paljon. Joten mä ajattelin, koska niistä ei ole mitään semmoista ihmeellistä selitettävää, niin mä voisin laittaa niinku vaan kivaa musiikkia ja sitten vaan niinku näyttää ne. Koska en mä tiedä, mitä mä selittäisin noista varusteista, koska kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. I ran away from heartbreak. Got nothing in return for my pain. I never thought I'd be so empty, so alone and afraid. Wasn't looking for a lover. Nobody understood where I've been. I guess
guess I thought I needed more time to protect my love from potential offense. So I for me, we were just friends. But we started building trust, and my fragile heart started to mend. Yeah. I should have paid attention. Huhhuh, mä tosiaankin toivon, että siinä oli nyt kaikki varusteet, että me löydän jostain nurkan perästä vielä lisää, mutta tossa oli nyt ainakin suurin osa, en mä usko, että niitä oikeasti on yhtään enempää. Mut joo, mä kirjoitin tosiaan noihin aina, että mikä varuste se on, onko se yleisessä tulla, ehdessä tulla, koulussa tulla. Ja mä en nyt ole varma, onko ne jotain yleisessä tulla, että mitä se tulla, että ne on. Mut ne on niinku, mä laitoin niinku, mitä mä arvelen, että ne on. Voidaan jatkaa sitten näiden talikoitteen ja harjojen ja tällaisten parissa. Ja tässä on nyt ihan ekaksi tällaisia, mitkä ei ole merkiltään slays, vaan tossa lukee esimerkiksi joku Simba. Ja nää on kuitenkin semmosia, mitä mä käytän sleissillä, mutta nää on aika paljon isompia kuin noi sleissien omat talikot ja sellaiset, jotka on tuolla. Sen ottaen täältä. Mä tiesin, mä kaadan. Okei, apua. Näin, eli tässä on sleissien oma harja, ja sit jos vertaa tähän, niin onhan toi nyt paljon isompi. Ja tästä mä oon vielä leikannut tota vartta aika paljon pois, eli se on ollut pidempi se varsikin. Mutta sellaiset on tässä, ja mä siivoon näitä tässä samalla, kun mä esittelen niin pois tästä, koska mun pitää saada tilaa mun koulujutuille tähän. Mulla on vähän kiire taas lukea sitä koeviikkoa varten, mä oon vähän aikataulusta jäljessä, joten pitää olla nopea. Seuraavaksi täällä meillä on satolahuovat, ja niiden pää oli tuommoinen super pikku siili. Ja nämä satolahuovat on mun itse tekemiä, eli nää ei ole niinku sleissien. Ja tää on semmosesta pikkumatosta leikattu, jota tulee niiden valjaiden alle, koska tää on aika pieni niin kuin satulahuovaksi, eli tää sopii niiden valjaiden alle. Sitten on tämmönen pyyhe, joka on mun mielestä ihan super söpö satulahuovaksi. Ja sitten täällä on tämmönen vaaleanpunainen huopa, ja tää on mun mielestä ihan sairaankivan värinen. Sitten on sininen huopa, joka on mun mielestä kans ihan superkiva. Ja mä tykkään näistä reunoista, kun nää on tämmöset rososet, mun mielestä se on kivan näköinen. Sitten se on mun itse tekemä vähän tämmönen niin sanotusti hienompi. Tässä on vähän tämmösiä yksityiskohtia. Tässä on taas joku tämmönen huopa, minkä mä vaan leikkasin, mä saan näyttämään, että mulla olisi niitä paljon, mutta en mä tottakaan ikinä käyttänyt. Enkä tätä. Ja sitten tässä on joku tämmönen pyyhe, tai tällainen, ja tää sopii ratsastusloimeksi silleen, että satula tulee niinku tähän, ja sitten tää osa menee niinku hevosen pyllyn päälle. Mä voin näyttää. Eli näin. Ja sitten se on niinku ratsastusloimi. Joo, semmoset. Nää on kyllä ihan kivoja. Seuraavaksi siirrytään noiden riimujen pariin. Ja otetaan ekaksi tää ruskea kasa. Eli tässä on 4 kappaletta ruskeita sleisriimuja. Ja nää on siis ihan vaan tällaiset perus sleisriimut. Niitä on 4. Näitä vaaleanpunaisia on myös mun mielestä 4. Joo. Ja nää vaaleanpunaiset on mun mielestä ihan sairaan kivan värisiä. Nää on niinku mun lemppari-sleisriimut. Sitten on 4 kappaletta vihreitä. Ja näistä parista on irronnut tota. Tässä on tämmönen mun ite laittama naru, koska näistä on irronnut se tämä sleissien oma naru. Niin mä oon sitten korvannut ne tämmösillä langoilla. Mutta ihan jees, toimii. Sitten täällä on tällainen vähän erilaisen värinen riimu. Mä en ole nähnyt näitä ihan hirveästi, mutta tällainen. Ja sitten on pari tämmöistä poniriimua. Täällä on yksi sininen sleisriimu. Tää on aika pieni, että tää on niinku
Tää tuli mun mielestä siinä lääkäriauton mukana sillä varsalla, jos mä oikein muistan. Ja tää on mun itse tekemä riimu. Ja niin myös tämäkin. Tässä näkyy sitten lisää mun itse tekemiä riimuja. Ja mä oon tehnyt niitä siis muutamia. Ja tosiaan siis mun tallin kaikilla hevosilla on oma loimi ja oma riimu. Se on niinku se, mitä mä haluan, että mulla on vaikka tarhoja on aika vähän, mutta riimuja ja loimia sitten ainakin riittää. Nyt kun puhuttiin loimista, niin mä voisin seuraavaksi näyttää nämä mun loimet. Eli ihan ekaksi mä voisin näyttää tämän loimen. Eli mulla on näitä siis kaksi kappaletta. Sitten on punamusta loimi, ja mun mielestä mulla oli näitä kaksi kappaletta, mutta mä en löytänyt sitä toista mistään, joten nyt mennään vaan yhdellä. Ja sitten mulla on näitä tämän värisiä loimia, 4 kappaletta, tämmösiä ruskeita. Näitä vaaleanpunaisia on 2. 2 kappaletta tämmösiä sinisiä poniloimia ja 1 samanlaisen värinen, mutta vaan niinku isompi. 2 tämmöstä liilovalkosta poniloimea. Sitten tämän väriset loimet. Ja tällainen toppaloimi, ja mulla on myös näitä 2, mutta mä en nyt kaaskaan... Missäköhän se toinen on? Okei, mulla ei ole mitään hyviä, mihin mä oon heittänyt sen toisen tällaisen, mutta näitä mulla on siis 2. Ja sit seuraavaksi onkin vähän mun itse tekemiä loimia. Eli tämmösiä. Tässä on tällainen kissankori, jonka mä ostin myös siltä mun seuraajalta. Ja siellä on tämmönen pikku kisupentu. Seuraavaksi tässä on lääkäripakki ja kengittäjän pakki. Ja täällä kengittäjän pakissa on vasara ja jotain muita tämmösiä mukatyökaluja, mitkä näyttää ainakin tarpeeksi työkalulta, niin ne sopii sitten sinne. Noin. Tässä on lääkäripakki, ja täällä ei nyt oo mitään muuta kuin yhdet tommoset, mikä on stetoskooppi. Okei, en mä tiedä oikeesti, onko se stetoskooppi, varmaan. Mut siellä ei oo nyt mitään muuta niitä eläinlääkärikamoja, koska ne on kaikki siellä varustehuoneen lääkekaapissa, ja mä en jaksanut ottaa niitä pois, koska siinä kestää ikuisuus, että mä saan järjestelty ne silleen siis sinne. Niin mä laitan tähän vaan kuvan, että mitä kaikkea siellä on siellä kaapissa. Toinen pakki, eli tässä on tää pakki, mikä on siellä pesupaikalla. Täällä on kaikki tämmösiä putiloita. Nää ei oo mun mielestä siis Sleissien omia putiloita, vaan jostain saanut keräillyt. Sheen Mist, joka on niinku selvityssuihke. Ja sitten täällä on tällaisia baby powder. Joo. Ei oikeastaan silloin mitään väliä, mitä näissä purkeissa lukee. Nämä on mun mielestä vaan tosi söpön näköisiä. Näin. Tästä löytyy pokaaleja. Tämä on Slays-pokaali. Mutta tää ei oo, eikä myöskään nää 2 ei oo Slaysien. Ja mulla on myös Slays-ruusukkeita, mutta mä en löytänyt niitä nyt tähän hätään. Täällä on puomia. Ja mun itse tekemät nää puomitelineet. Okei, mä en ota näitä puomia nyt täältä päältä pois, koska ne näkyy tosta ihan tarpeeksi, kun vaan katsoo. 5 kappaletta punaisia puomia ja 3 kappaletta tommosia vihreitä. Ja nämä mä ostin sit mun seuraajalta myös. Tässä on eläinlääkärin röntgenlaite ja sitten myös tietokone. Mun itse tekemään estetol... Ai niin, mulla oli tuollakin vielä tommosia talikkoja. Jaa, kiva. Mutta tässä oli nämä estetolpat, ja mulla on siis vielä 1 toiset itse tekemät, mutta ne on vähän rikki, joten mä en ottanut niitä nyt tähän, mutta niihin löytyy myös teko-ohje mun kanavalta jostain sieltä. Ja joo, ja sitten tässä oli vielä pari tällaista, mutta nääkään ei ole siis merkiltään Slays, et en tiedä mistä on tullut. Viimeisiä viedään, mä oon ihan hengästynyt, mutta tässä on tämmösiä kavalettijutskia. Näitä on tässä 4 kappaletta ja tuossa on vielä pari tämmösiä valkoisia. Ja nämä ostin myös mun seuraajalta. Näitä mulla on 6 kappaletta mun tallialueella. Mä otin tähän vaan 1, mutta tässä on siis Lego-autojen tai jonkun semmosen rengas. Ja sitten on tämmönen mehupullon korkki. Ja siellä on muovailuvahaa. Se on niinku sitten tarhan vesiastia. Ja näistä ruokakupeista kysellään ihan hullun paljon. Mä otin tähän nyt 1 tämmösen, mut siis mä oon ostanut nää joskus mun kaverilta, joka on saanut nää hänen isältään, joten mä en tiedä oikeesti, että mitä nää niinku on, nää siniset kipot, mutta veikka nyt jotain korkkeja. Täällä on esteen numeroita. Tässä ei oo ihan kaikki. Mä otin tähän nyt vaan 3. Sitten on harjapakkeja. Tässä päällä on nyt 5 kappaletta.
apua. Näin, mulla on vielä täällä 3 lisää. Ja sitten tämmönen pakki, joka ei ole Slaysien, mutta tää mun mielestä näyttää haripakilta, niin sen takia tää on myös, tai mä pidän tätä haripakkina. Ja mun mielestä Slays-haripakit on ihan sairaan hienoja, varsinkin niinku nämä. Mutta nää ei ole hirveän käytännöllisiä, koska Slays-ukkelin käsi ei mene tosta läpi. Ja sitten nää on jotenkin tosi löysiä, että tää kun tosta ottaa kiinni näin, niin toi aukeaa tosi. Ui, siellä oli joku pintelit. Niin nää ei ole niin hyviä kuin nämä. No niin, nyt me ollaan ihan loppusuoralla. Ja tässä on vielä muutama este. Ja nää on nyt sitten ihan Slays-esteitä. Ja nää on tämmöset koristekukat. Ja mä yleensä pidän näitä niinku joku esteen vierellä näin. Tai sitten ihan omana esteenä näin. Ja nää on mun mielestä ihan superkivat. Ja näistä saa kans irti nää. Ja nämä esteet on tullut sen Slays-areenan. Tai sen mukana. Ja mulla on täällä vielä yksi muuri. Ja sitten mä näytän senkin vielä. Ja myös Slays-vesieste. Tai tää alusta on Slaysien, mutta mä oon laittanut siihen sinitarraa. Ei sinitarraa, kun muovelovahaa, koska siinä oli semmonen paperinen sininen niin kuin vedeltä näyttä juttu, mutta se irtosi koko ajan. Mä en tykännyt siitä, niin mä laitoin sitten muovelovahaa siihen. Siinä on vähän kyllä hiekkaa, mutta joo, kuitenkin. Sitten on vihreä este, tän näköinen. Tässä on sininen este ja yksi ylimääräinen sininen puomi. Ja punainen este ja lapio. Joo, niin, punainen este. Ja viimeisimpänä, mutta vähäisimpänä, täältä löytyy tää Slays-muuri, johon mä sitten laitan näitä palikoita. Näin. No niin, hei, siinä oli aika lailla mun kaikki Slays-tavarat. Ja mä alan nyt laittamaan näitä takas tonne tallialueelle, koska mun tallialue näyttää ihan super tyhjältä ilman näitä. Mutta toivottavasti sä pidit tästä videosta ja kommentoi muuten alas, että mikä varuste näistä tuloista suitsista on sun lemppari. Mun on ehkä se, mikähän noista? No en nyt jaksa alkaa etsimästä tuolta, mutta mun lemppari mun omista varusteista on varmaan se Estesatula, missä on valkoinen huopa. Niin se on varmaan mun lemppari. Mut joo hei, kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti pidit videosta. Me nähdään ensi videon parissa. Moikkaa!